The 1.0 release in '94 was certainly important, and it meant a lot to me just because there was a lot of work behind it. It was certainly a landmark to commercially use of Linux. It was really hard to use Linux commercially before 1.0. Toivotan teidät tervetulleeksi tähän Linux-käyttöjärjestelmän julkistamistilaisuuteen. Miksi tämmöistä Unixia ollenkaan tehdään, varsinkin tämmöisessä yliopistoympäristössä, on se, että niitä kyllä on olemassa PC-koneillekin, mutta niiden hintataso on erittäin korkea. Eli kun esimerkiksi DOS nostaa kotikoneeseen 200 markalla, niin tuommoinen Unix-kotikoneeseen maksaa helposti 20 000 markkaa, mikä on opiskelijalle hiukan liian paljon. Menkää vaikka jonnekin tietokonekauppaan, niin kysykää, että onko teillä SCU Unix, niin ne katsoo teitä kysyä ja sanoo, että ei, emme. Itse asiassa paljon helpompi kirjoittaa siitä.